Varmasti ihan keskeisimpiä kysymyksiä kaikkien meidän tulevana elinaikana, miten tulee käymään Yhdysvalloille. Mä itse, jos mä taas sanoisin, mikä mun keskimääräinen skenaario siinä on, niin mä uskon sen kyllä, että Yhdysvalloissa tulee jonkin tasoinen taantuma, voi tulla suhteellisen pahakin, mutta se ei ole kovin monen vuoden juttu. Eli Yhdysvaltojen valtava vahvuus on siinä, että jos vähän niin kuin runollisesti sanotaan, niin se koko kansa, ne ihmiset on geneettisesti imeneet äidin maidossa ja elämän kokemuksessa uskon huomiseen, uskon yrittämiseen, uskon tekemiseen ja siihen, että aurinko nousee. Ja sen takia ne taantumat on usein se uuden luomisen paikka ja uudet voittajat nousee. Eli asiat hinnoitellaan uudestaan, osa jengistä voittaa, osa jengistä häviää, mutta mä en usko, että se hegemonia katoaa. Mä uskon, että jengit tulee joka tapauksessa uudestaan, mutta seuraavan 2-5 vuoden aikana, ellei jopa nopeammin, niin tulee kyllä se taantuma.